34. 34. U vlaku. Junassa. Da li je to vlak za Berlin? Meneekö tämä juna Berliiniin? Kada kreće vlak? Milloin juna lähtee? Kada stiže vlak u Berlin? Milloin juna saapuu Berliiniin? Oprostite, smijem li proći? Anteeksi, pääsisinkö ohi? Mislim da je to moje mjesto. Tämä taitaa olla minun paikkani. Mislim da sjedite na mojem mjestu. Te taidatte istua paikallani. Gdje su kola za spavanje? Missä on nukkumavaunu? Kola za spavanje su na kraju vlaka. Nukkumavaunu on junan loppuosassa. A gdje je restoran? Na početku. Missä on ravintolavaunu? Junan alkuosassa. Mogu li spavati dolje? Voinko nukkua alhaalla? Mogu li spavati u sredini? Voinko nukkua keskellä? Mogu li spavati gore? Voinko nukkua ylhäällä? Kada smo na granici? Milloin olemme rajalla? Koliko traje vožnja do Berliina? Miten kauan matka Berliiniin kestää? Da li vlak kasni? Onko juna myöhässä? Imate li nešto za čitati? Onko teillä jotain lukemista? Može li se ovdje dobiti nešto za jelo i piće? Voiko täältä saada jotain syötävää ja juotavaa? Da li biste me molim probudili u 7 sati? Voisitteko te herättää minut 7?